I've been so alone ever since I left the tribe. That's just how it goes, guess I like the lonely vibe. Blonde hair, blue eyes, that'll make you faint on sight. Kiinasta, nää ihan hullut pitkät spinnerit. Nää maksaa varmaan... Trouble, her lips so kissable and poisonous. Vihdoinkin, kukaan ei pelkkinyt pitkät spinnerit, vaan nyt aivan varmasti tallessa. Häh? Se on pelkki niin monta kertaa. Iti! Onks toi pysty aivan tyhmä? Tässä on aito pitkät spinnerit. Toi on vaan halpapuinen kopio siitä. I know she won't be good for me. Tänään täällä taas Stefan XD paras prank gamers. Tänään me pränkätään tyyppejä fidget spinnerillä. Me kysytään niiltä, onko tää niitten. Siellä olisi eka uhri. No niin. Hei, Töppi, onko se suuni? Mä löysin sen maan. Ei, mulla on fidget spinnerit kotona yhtään. Joo, kiitos kysymästä. Ihan siellä. Katso, siellä. Kato, hei, oota. Mä löysin tämmösen maasta. Onks tää sun? Joo, tää on mun. No ei oikeesti siinä! Ei! Mitä selvittää täällä tapahtuu? Fidget spinnerit. Aika hauska, että nää on uusi trendi, vaikka näillä ei mitään ideaa. Hei sinä! Ei sun ketään fidget spinnerit. Let's group of the fidget spinnerit. Itse kun mulla on tää uusi hieno fidget spinneri, niin mä näytän niin vitsi siitä. Etelkää mulle täällä. Mä oon niin paras. Mitä ei? Kiitos! Sulla on varas ku eilen rasti mun fidget spinneri. Sen prank. I won't waste that chance. Waste that chance. Waste that chance. Tää oli käsin jotain tekemistä. Haluatko ostaa nyt uuden ja muodikkaan fidget spinnerin? Vain 2 euroa niille, joilla on jotain ongelmia käsien kanssa. Valitse sieltä vaan ihan rauhassa. Kiitoksia paljon. Sinne meni 2. Minne se tippuu? Itse kun nää fidget spinnerit on nykyään ihan turhia. Nää hae menossa muodista pois. Jos mä piilotan tän ja otan ensi keväänä, niin oiskohan nää silloin muodissa? Mä teen muuten niin. Vielä kun tästä puskasta pääsisi läpi. Näin. Tänne juurelle ei varmaan täältä kukaan sitä löydy.
2018. Mä oon ihan hullus muodis nykyään. Eikö älä vaan sano. Siinä toi tyyppi, joka huijaa fidget spinnereitä. Mä aion nyt huijata sitä. Melkein näkymään. Mä aion huijata, että tää on 50 €. Ei, onks se tyyppi, joka myy fidget spinnereitä? Joo. Minkä sä sait olla? Se tekee 50. Joo, siinä. Joo, kiitti. Mitä? Toivottavasti kukaan ei näe. Jos on nyt boksi, niin kukaan ei näe. Oho. Sit kassalle. Toivottavasti kukaan ei näe nyt. Tässä on ne spinnerit, mitä me käytettiin. Hakaniemen kauppahalli, toinen kerros, Elo Kaunokki, 7,5 €. Pienomainontaa. Sittariksi 5 €. eBay 6 $, 15 $ osaa, mä en muista, että mitä ne on. Ja sit tässä on Amazonissa 10. Tässä on kaikki, ketä oli tekemässä tätä. Tässä on meidän kuvaaja, meidän näyttelijä, Hefutaaja, käykää subaamassa. Tuolla alhaalla on nappula. Ei oo. On, koska tästä kanavalle. Ja siinä on syntikakku, joka meni just kameran taakse. Kakku, mitä sä teet? Kakku! Kakepirri! Ai! Mä laitan sun linkin sun kanavalle descriptioniin. Sieltä löytyy myös meidän blooperit eli peilit. Se on moro! Wherever I go, wherever I see, I remember you. If you remember